Moikka! Nyt mä oon täällä meidän makkarissa. Mä aina piilouduin jonnekin lapsilta, että niin jos sais vaikka olla hetken rauhassa ja tehdä videon ihan silleen, ettei ole joku siinä sitten niskan takana huohottamassa. Ja nyt mä tosiaan ajattelin tehdä tämmösen haasteen, minkä mä oon saanut mun blogiini. Ja tää on tää blogeissa paljon pyörinyt Leapster Awards haaste. Mun mielestä tää oli Leapster Awards haaste. 10 kysymystä haaste. Onks tää nyt sitten sama? Okei, no katsotaan. Tää on silti kiva haaste. Ei tää nyt ookaan se Leapster Awards. Sori, mä sekoilen. Mutta niin joo. Elikkä mä nyt sain tän haasteen ihanasta Kotsanie-blogista. Toivottavasti mä lausuin sen nimen oikein. Ja kiitän kovasti haasteesta. Haasteita on aina kiva ottaa vastaan. Mä tykkään niistä. Ja mä sain kivoja kysymyksiä. Ensimmäinen kysymys on, minkälainen unelmien koti? Siis mun unelmien koti on semmonen, missä on kaikille tilaa. Tällä hetkellä me asutaan aika pienissä neliöissä ja meillä saisi olla enemmän varastotilaa. Meillä saisi olla kunnon kodinhoitohuone ja lapsille omia huoneita. Elikkä unelmien koti lyhkäisyydessään, oma kotitalo, ehkäpä puinen, ei, tai tiili, en osaa sanoa. Ehkäpä puinen. Omakotitalo, missä on paljon tilaa, kodinhoitohuone, paljon kaappitilaa, paljon varastotilaa. Ne on ne, mitä mä nyt just kaipaan tällä hetkellä. Sitten seuraava kysymys on, että millä tavoin lapset muistuttavat minua? No kyllä mä näen aika paljon niinku semmosia, ehkä niinku ulkonäöllisesti. En itse näe niin hirveästi yhtäläisyyksiä. Totta kai kaikissa lapsissa on varmaan pala myös mun ulkonäköön, mutta no hiukset on lähes kaikki lapset kyllä saanut muuta. Mulla on tommoset paksut hiukset, niin kaikilla lapsilla on oikein paksut hiukset myöskin. Ja sitten mä olen pitkä. Kaikki meidän lapset on pitkiä myöskin. Voisin ajatella, että sekin tulee mun suvusta. Ja sitten ihan tämmösiä näitä luonteenpiirteitä, että mä oon tämmönen välin aika häsäävä ja sitten kun mä innostun, mä saatan niinku tosi siis ihan heittäytyä pelleillä ja tehdä kaikkea juttuja, niin mä näen niinku musta tuntuu, että ehkä onko se sitten opittua käytöstä tai näin, mutta että niin tommosia niinku semmonen eläväisyys ehkä ja tämmösiä juttuja, samankaltaisuuksia. Sitten oli kysymys, harrastus, joka sinulla on ollut pisimpään. No, tällä hetkellä mä harrastan nyt niinku blokkaamista ja sitten tätä blokkaamista myös. Mutta niin, mulla ei oikeastaan sen kummempia harrastuksia, että mä lenkkeilen kyllä niinku kävelen. Että olisiko se sitten se käveleskely. Ja lenkkeily, niin semmonen kyllä se nyt harrastus on varmastikin. Elikkä lukitsen vastauksen, lenkkeily. Elämäntapa jolkottelijaksi jopa kutsun itseäni välillä. Sitten, millä tavalla hemmottelet itseäsi? No kyllä se on ehkä sitä, että mä annan itselleni rauhallisia hetkiä. Mä ihan rauhassa, hyvällä omalla tunnolla esimerkiksi kirjoitan, teen blogia tai nyt vaikka tätä blogia, niin ihan tämmösiä niin kuin omia juttuja arjen keskellä. Tää on mun mielestä oman itteni hemmottelu, koska mä tykkään tästä. Joo. Sitten, mikä on viimeisin ottamasi kuva puhelimellasi? Kuule, se on, mä kaivan sen tästä, se on meidän eiliset piparijutskat. Tässä näkyykö? Siinä on meidän pipari
kuva. Se on viimeisin, mitä tällä mun kännykällä on otettu. Oliko se, että kameralla vai kännykällä? No mä näytin nyt tota... Mulla on niin huono muistikin, että mä en niinku käsitä enää. Ei kun, mikä on viimeisin ottamasi kuva puhelimessasi? Hahaha, no joo. Elikkä olin kartalla. Seuraavaan. Blokkaaja, jonka haluaisit tavata livenä. En osaa sanoa ketään nyt yhtä sellaista. Mulla on tosi paljon semmosia kivoja blogikavereita, että niin kuin kommentoin heidän blogiin ja he käyvät sit kommentoimassa mulle. Ja mä haluaisin nähdä ne kaikki. Niin. Mä oon vähän tällainen, että mulla on vähän vaikeaa tehdä päätöksiä muutenkin. Niin varsinkin sit vielä tommoset, niin kuin, että pitäisi mainita niin kuin henkilökohtaisesti joku ihminen. Niin en osaa ikävä kyllä vastata, vaan mä sanon, että mä haluaisin useammankin tavata. Ja jos pääsisit nyt kaupunkilomalle ihan minne vain, niin mihin lähtisit kaupunkilomalle? Mä kuulen lähtisin Tukholmaan. Mä lähtisin tsekkaan Tukholman juttuja. Kukas tänne nyt tuli? Mä sain kuitenkin kaverin. Mimmo sä tuli? Sitten. Minkälaisen ensivaikutelman luulet ihmisten saavan sinusta? Luultavasti niin kuin kiltin ehkä ja semmoisen lempeän tai ehkä. Onkohan mä nyt ihan hakoteillä? Aika semmoisen varmaan ja iloisen myös. Mä hymyilen melkein aina. Tai sit jos mä oon vihanen, niin sit mä hymyilen. Sit mä oon tosi vihanen, jos mä oon vihanen. Tää on mun mimois ja pieni murupulla. Sitten, mikä on ollut yllättävintä äitiydessä? Joo. Varmaan se, että kuinka epäitsekäs on. Kaikki se semmonen itsekkyys on kyllä karissut näiden vuosien aikana. Ostan vaatteita mieluummin lapsille kuin itselleni ja haluan lapsille kaikkea mahdollista. Mä karsin omista tarpeistani lasten tähden. Ja sitten oli vielä viimeinen tärkein asia, jonka olet oppinut tämän vuoden aikana. No ehkäpä kuulet tämän blokkaamisen ja blokkaamisen myötä, niin mä oon oppinut ottaa näitä pieniä hetkiä itselleni arjessa. Aikaisemmin mulla ei ollut oikeastaan mitään semmosia omia juttuja oikein, että se lenkkeily näin, mutta että ihan tällaista omaa juttua. Oi, mimmo se rupes pomppimaan, niin pomppii koko sänki, kun titte pomppii niin kovaa. Okei, hei, tää oli tää haaste. Toivottavasti vastaukset oli semmosia tyydyttäviä ja mun mielestä oli ainakin kivaa vastailla näin. Moikka!